kun minä näen sitä palloa. Ei se ole pallo, se on kiekko. No kiekko, olkoon mikä hyvänsä, mutta se häviää miltä no, aina. No menee. Kato, nyt tuota tuo kahdeksikko, kato. Se työnnettiin tuonne seinää vasten. Miten ne tuolla viisiin survoo ihmisen? Päästäkää se vapaaksi! Se kuuluu se on, tähän peliin, se on taklaus. Se on niin sulonen. Pois se maila irti siitä mahasta! Tässä olisi tuo pallokaa, niin se työs mailalla täällä. Nyt pyydös tulla maali! Ai maailma, miten lähellä. Nyt päästä työntää, ne sortaa tuota kahdeksikkoa. Miten ne silviisi? Tuo hukkokaa tuo raitahukko. Hei, kato vähän aikaa, rakas, kato. No kun ei näe tuo raitaukko, tuo tuomari ei näe mitään. Mietä on aaltoi, miksi ei ole aaltoi? Mietä on tehdä, mietin yhden aallon, teet siihen miukan saallon. No, ei, elä nyt. Vähän tehdä. Miksi ei kukaan tee aaltoja? Tee siihen miukan, tehdään yksi aallon. Anni uudestaan vielä. Saanko minä vähän lainaa? Kahdeksikko, minä olen täällä! Kahdeksikko, minä olen täällä! Mennään, ota pojan lippu. Kato nyt aalto! Minulla on nälkä, minä tähän nakkimakkaroit. Kautsia nakkimakkaroit. Tossa on. Ei tarvitse tuoda mitään takaisin. Täällä ei saa syödä. Osta paljon. Anteeksi poika, hei. Missä nakkimakkaroit? Tuolla. Ai, miten ihmeellä kaikki ihmiset lähteneet kuulee nakiostoon samaan aikaan kuin mie? Väliaikaan. Siellä on nätti paita, miekin tähän tämmösen. No niin, nähdään. Herra isä Teemu siellä, niin en tuntet, kun sinulla on hattu päässä. Mut kuule, voisinko minä saada nimikirjoituksen, kun minä ihailen ja minun ukolle, kun hää lahjaksi laitat siihen. Herra isä, minä pyörryn. Minä voi pitää sinun keppiä, niin saat siihen. Mitäs tähän laitetaan? Laita nimi. Mikä sun nimi on? Eikö Arnel? Laita Arnel. Kato, minulla on hääpäivä, kato. Milloin sinä mä naimisi? Ei tiedä vielä, vähän niin. Jännittää. Jännittääkö sinun isseekin? Menet siellä taas joku päivä Amerikkaan. No niin, viet siellä terveisiä. Totta kai. Mie kiitän. Nyt se on niinku viiva. No paa selvennys. Noniin, nyt. Voi mie kiitän, hei. Kiitos. Arne. Istu nyt mennä. Hiljaa. Vasta mikä siinä on nimikirjoitus sinulle häälahja. Teemu Selä. Teemu Selänne. No mistä sä tän sait? No kun mie käin siellä kotilla. No eihän siellä saa käydä, herranen aika. Ei tää on mitään leikkiä. Mulla siellä on ihan toleltais. Kato nyt peli. Seurataan. Hyvä! Tässä tuomari taas nähti mitään. Tuolla on ihan selvästi pallo mennyt. Joo, on hiljaa nyt. Kahdeksikko, mie on täällä. Mie tuen sinuun. Kato se kassoa minun äätsiä. Hei, täällä mie olen. Nyt lähdetään pois. Joo, missä nyt lähdetään. Älä työnnä.